Tervehdys täältä Jussikaalasta. Tällä kertaa Jussikaala järjestetään lähellä lentokenttää olevassa Airport Studiossa, joka on tuossa aivan takanani. Nyt palkitaan vuoden 2020 elokuvat ja niiden tekijät. Jussi on vuonna 1944 perustettu suomalainen elokuvapalkinto. Jussi-patsaita jaetaan vuosittain parhaista saavutuksista kotimaisen elokuvan parissa. Jussit jakaa elokuva-alan ammattilaisten yhdistys Filmiaura ry. Jussit jaetaan 16 eri kategoriassa, joten mennään sisälle katsomaan ja kuulemaan tunnelmia tästä juhlasta. Vatsassa. Ja sitten on vaan jotenkin hirveän ihana ja lämmin fiilis, koska pitkästä aikaa näkee kaikkia näitä hyviä työkavereita, jotka on ollut tekemässä tuuvea. Niin tää on tällainen jälleen näkemisten ilta. No kyllä, mä jännitän, mutta mä oon jotenkin vaan niin hirmu onnellinen tästä, että tää on niin suuri kunnianosoitus vaan tämä ehdokkuus. Et en mä tiedä, näissä ei voi oikein kilpailla, mutta on vaan olla todella onnellinen, että on ehdolla. Filmfundin tämmönen palkinto me Johanna Vuoksenmaan kanssa jaetaan. Me ollaan oltu siinä raadissa muutamia vuosia ja tämä on ollut meidän neljäs vuosi, niin sitten on tämä merkittävä rahapalkinto, mikä jaetaan ihmiselle tai yhteisölle, joka on ansaisut sen, on vienyt suomalaista elokuvaa kansainvälisempään suuntaan tai on muuten tärkeä työ. Todella hyvillä mielin tulin. Mä oon jotenkin, tämähän on ollut kauhean, vaikka kulttuurille ei olekaan ollut nyt hyvät vuodet nämä pandemia-ajat, mutta suomalainen elokuvahan voi hirveän hyvin ja menestyy kansainvälisesti ja on tosi paljon mielenkiintoisia elokuvia ja on niinku pienen budjetin juttuja ja on kaupallisia juttuja ja kaikkea niinku se jotenkin koko ajan vaan kasvaa ja paranee ja niin sitä sietää juhlia. Ja sitten on niin ihanaa, kun ei ollut pitkään aikaan mitään, niin olla täällä ja todella juhlistaa sitä. Aivan. Ja sä oot päässyt kuitenkin tekemään töitä, sulla on rooleja ollut ja ei ollut niin. Joo, mä oon päässyt tekemään kaksi isoa tuotantoa tässä. Be Foreignersin Norjassa ja sitten The Swarm Italiassa, tämmösen amerikkalais-saksalaisen skifisarjan. Et mulla ei sinänsä, niin kun, mun työt siirtyi ensin vähän, mutta sit mä oon kuitenkin ollut tosi onnekkaassa asemassa, että mä oon päässyt tekemään töitä. Testattu on joka päivä, mutta eipä se nyt, se on hyvä. Turvallisesti ollaan tehty töitä. Ihana nähdä ihmisiä, ihana tavata kollegoita, saa juhlia. Sitten on vielä palkinnon jakajana, eli jaan parhaan ohjauksen Jussin, joten saa suoraan sen hetken kollegalle antaa sen patsaan ja nähdä se riemu hänen silmissään vaativan työn tuloksena. Oletko laskenut, kuinka monessa Jussi-gaalassa olet ollut mukana? No, omalla kohdalla se vaikutti silleen. No, en ole laskenut, mutta kyllä mä nyt ollut ainakin 20. Niin, että kokemusta löytyy. No kyllä, kyllä. Kyllä. Mutta toivotan hyvää illan jatkoa. Kiitos, kiitos. Puitteet vaikuttaa juhlavilta ja ihmiset on pukeutunut parhaimpiinsa, että eiköhän tästä ihan hyvät juhlat saada aikaan. Jännittääkö sinua tämä ehdokkuus, paras miespääosa, vai oletko tottunut näihin? No ei siis, jännittämiseen oikein voi tottua. Että tietysti en tiedä, että onko tässä nyt sinänsä kauheasti mitään valitettavaa, että se on tietysti aina tosi kunnia-asia, että pääsee ehdolle ja saa tämmöisen tunnustuksen. Ja ainahan se siitä kertoo, että jotain on tehnyt myös oikein omassa työssään. Ja totta kai, siis kivaahan tämä on, mitä tässä suotta jännittelemään. Syklomania. Aah, mä aina tykännyt siitä leffasta. Siis on vanha leffa. No joo, vanha. On se vanha. Mutta niin, tulee aina mieleen, sit, kun saat tehdä näitä elokuvia, niin se oli hieno juttu. Ihana. Jotenkin kuulla. Se mulle upposi siihen, vaikka se on semmoinen urheilu-elokuva. Enkä ole pyöräilijä, mutta silti. Ihana kuulla. Joo, kiitoksia. Siitä on 20 vuotta. Ja sä oot sen jälkeen ohjannut, mutta oot sä kuinka paljon näytellyt sinne? No tosi harvakseltaan, että noi ohjaajaprojektit on sellaisia, sen verran aikaa vieviä, että sit on vaikea
päästä näyttelemään, mutta semmoisia pieniä pistokeikkoja. Sä olit tänään rakas näyttelemässä. Tänään mä olin näyttelemässä. Tosi arvoja. Niin. Tänään mä olin näyttelemässä, joo. Sitten se on hauskaa, voi aina roolittaa itteensä johonkin pieniin omiin ohjaustöihin. Niin, siinähän on kätevää, kun sanot, hei, tässä olisi just hyvä tyyppi. Löytyy. Mutta hei, mulla on Jussi Kaalassa, niin millä mielellä te olette tänne tullut? Tosi hyvällä mielellä, ihanaa viettää tällaista yhteistä aikaa täällä. Ja jännittää tosi paljon, että ketkä pääsee hakemaan Jusseja. Niin, niin. Kyllä. Ootteko te jakamassa kenties jotain vai ihan vaan vieraana? Me ollaan vieraana. Me ollaan ihan vaan nauttimassa. Ilmiaran hallituksen pöydässä, kuulun tuohon hallitukseen, niin ollaan nyt ollut vuosi järjestetty tätä gaalaa, niin täällä pääsee myöskin varmistamaan, että kaikki menee hyvin ja matto on paikoillaan. Ja niin, Lauri on vähän niin kuin illan isäntänä. No mä oon tässä nyt silleen osittain töissä. Ja mä oon siellä kans Filmiaurassa, mutta on siellä jäsenenä vaan. No siellä. Niin, just joo, näin. Se on hienoa. Ootko äänestyksen tehnyt? Olen tehnyt. Eli sä tiedät minäkin voittajat. Mä tiedän. Niin, ainakin omat ennenkin voittajat. Joo, omat voittajat. Joo, olen myös jakamassa palkintoa. Me ollaan molemmat ehdolla seurapelielokuvasta. Emmi on parasta naispääosasta ja mä oon parasta naissivuosasta. Ja valmistauduttiin meidän seurapelielokuvan työryhmän kerran pienillä etkoilla. Ja sähköisesti on alkanut ja joo, varmasti sama luvassa. Ihan mahtavaa ensinnäkin olla täällä tänään ja myöskin aivan mahtavaa, että mun biisi pääsi siihen elokuvaan. Se on tosi suuri kunnia. Aivan. Ootko aikaisemmin ollut Jussi-juhlissa mukana? Ei, nämä on mun ekat Jussi-gaalat. Okei. Okay. Paljon on vielä sitten koettavaa tässä illan mukana. Kyllä, ehdottomasti. Mutta hei, kiitos paljon näistä sanoista. Kiitos paljon. Mä oon ensimmäistä kertaa tuottajana ehdolla. Et se on niinku outoa. Et onhan mä ollut tuottajana veljeni varten elokuvassa ja siitä voitettiin Yles Jussi, mutta mä en tullut ehdolla. Ja se on, mä oon juhlimassa Pamelan elokuvaa täällä. Pamela on kuitenkin ohjannut sen. Ja hän on sen niinku teräsleiden primusmoottori ja mut sit samalla niinku mä jotenkin tosi iloinen, että meillä on missään mitään gaaloja, mitä ei ole ollut ja jotenkin mahtava nähdä noita ihmisiä, niinku mulle tärkeitä ihmisiä, niinku ystävä, se on niinku elokuva ystävyyttä, elokuva perhettä ja jotenkin tosi niinku jotenkin mahtava ototunne. Ehkä se on todella tärkeää järjestää näitä juttuja. On ja siis ja näähän on tosi koronaturvallista. Meille monta sähköpostia tullut jo, niin kuin, että käykää testeissä ja ottakaa rokotteet ja että missään nimessä, jos vähänkin niiskuttaa, niin ei saa tulla. Ja sitten elokuvalla kuitenkin mulla on tämmöinen perhe, niin ihmiset on sen verran vastuullisia, että jos nyt on vähän oireita, niin sitten ei mene. Ja monet on tehnyt tämän pikatestin, mikä on tosi käytännöistä. Et kyllä mä niin uskon siihen, että tämä tosi vastuullisesti hoidetaan. Mullakin on tässä maski, että jos joutuu johonkin ahtaa sen tilaan, niin sitten voi laittaa maskin päälle. Ja kuitenkin elämä pitää jatkaa. Meillä on aika hyvä rokotuskattavuus. Mä uskon, että tuossa huoneessa niin käytännössä kaikki. Sehän on kiinnostava, että elokuvalla on yksi turvallisempi aloja maailmassa tällä hetkellä. Et meillähän on koko ajan tuotantoja kuvataan ja mitään tartuntoja ei tule, koska hän hoidetaan tosi järkevästi. Ja elokuvalla on muutenkin ehkä niin kuin käytännysmalliltaan kuvauksissa, koska siellä on vaaraisia laitteita ja näin, niin mä oon yleensäkin aika niin kuin, tavallaan ajattelevaisia. Mä aina, jotenkin en mä svitsaile, vaan mä oon sitä mieltä, että kaikissa koronaryhmissä, koronanyrkeissä pitäisi olla elokuva-alan tuotantopäälliköitä tai linjatuottajia. Kyllä. Se joukossa, koska ne on niin kuin ongelmanratkaisijoita. Joka päivä ratkaistaan ongelma ja ymmärtääkseni ne ei ole käynyt, että se ei hyödyntä sitä niin kuin osaamista, mikä siinä. Paljon on tehty loistavia elokuvia. Ja nythän siellä on ruuhka, että mitkä kaikki pääsee ensi iltaan, että meillä tulee semmoinen elokuvasuma. Mutta siellä on valtava määrä upeita elokuvia. Nyt me nähdään tänä iltana niin kuin tavallaan tämä elokuvataiteen jotenkin semmoinen tietynlainen kulminaatiopiste viime vuodelle, niin on täällä, vaikka me nähdään vain osa täällä niistä ja osa vaan on päässyt ehdolle. Ja se ei tarkoita todellakaan sitä, etteikö siellä olisi hienoja elokuvia jäänyt ehdokkuutta. Mutta elokuvavuosi on ollut hieno ja mä uskon, että myöskin tästä vuodesta tulee todella hieno. No mä oon jakamassa parhaan maskeerauksen ja parhaan puvustuksen palkinnon. Eli et voi paljastaa. En voi ja mä en tiedä. Se selviää sitten, kun mä avaan sen kirjekuoren. Okei. Olet ollut monessa Jussi-juhlassa mukana, niin onko se samanlainen jännitys tässä paikassa? Niin, no viimeksi mä juonsin, joten se on vähän erilainen jännitys. Joo. Mutta nyt mä saan olla vähän silleen rennommin. Niin se on, jos se on joku työtehtävä, niin se on aina semmoinen pieni niin, jännitys. Mutta kyllä se jakaminen, se on niin iso kunnia, että kyllä se jännittää toisaalta ihan samalla lailla, mutta se menee nopeammin ohi.
aika, jonka sain, niin tuli kaikista pahimpaa aikaa, mutta nyt tuli periaatteessa palkinto siitä pitkästä työstä. Kyllä. Näin sen voi kyllä kiteyttää. Niin. Pitää hyvin paikkaansa. No, kaikki on kysynyt tätä samaa, että odotitteko ja miltä nyt tuntuu? No, eihän siis koskaan palkintoa ei voi odottaa, mutta sitä voi siis kuulua aina toivoa. Ja todellakin toivottiin, että saataisiin. Ja se, että siis normaalistihan sanotaan just, että ihmiset lähettää kauheasti viestejä ja palautteita ja satoja viestejä tullut, niin tässä kohtaa se pitää paikkansa. Että me ollaan varsinkin Olkaan saanut siis kirjaimellisesti siis satoja sähköposteja ihmisiltä, miten tuo leffa on koskettanut. Ja mä oon taas saanut hirveästi tarinoita ihmisiltä, jotka kertoo oman tarinansa, mitkä on niin kuin samankaltaisia tai jotain yhtä niin kuin karmeita tai epäoikeudenmukaisia. Ja ne jotenkin haluaa jakaa sen elokuvan kautta syntyneen tunnereaktion näissä viesteissä, miten siinä on niinku terapoitu myöskin sitä omaa onnettomuutta tai omaa tragediaa. Ja niitä on paljon, niitä viestejä. Joo, ja sitten tässä oli kuitenkin semmoinen, niin kuin meillekin sanoi aika moni, kun me kerrottiin, että me tehdään tämmöinen elokuva, että ette te voi tehdä niin kuin elokuvaa, mikä saisi oikeasti katsojia, missä on niin kuin päähenkilö pyörätuolissa. Että ei kukaan jaksa katsoa semmoista kurjimusta, eikä, ja miten iso asia tästä tuli tavallaan sekä niin kuin parayhteisöille ja myös niin kuin hevosyhteisöille. Että nostetaan sellaisia pieniä ihmisryhmiä, jotka on niin kuin kyllä tosi tärkeitä ja tosi näkyviä, ja miten paljon jotenkin näkyvämmäksi, vaikka mulle itselle niin kuin näyttelijänä ne tuli ne para-ihmiset sitä kautta, niin se oli niin kuin mun mielestä jo itsessään niin arvokasta, että ihan hiitä ja kaikki pystit. Mä onnittelen teitä. Kiitos. Kiitos. Voittajat ovat nyt selvillä. Onnea kaikille voittajille. Juhlat lähestyvät loppuaan ja minäkin poistun paikalta vähin äänin. Hei hei kaikki katsojat ja kuulijat. Nähdään taas ensi kerralla uusin aiheen.